pari elokuvaa. Aluksi Koiranelämää vuodelta 1992. Jotain tällaista. Ja sitten Riekonpyynti vuodelta 1986. Ja Riekonpyynti on ihan ensimmäinen elokuva, joka tein. Ja työskentelin aikaisemmin Markku Lehmuskallion kanssa. Joo, no tässä joo. Työskentelin, että oikeasti kun valmistuin elokuvaa koulusta, minä tutustuin Markku Lehmuskalliolle. Ja Markku sanoi, minähän olen Ruotsissa ollut elokuvakoulussa. Hän sanoi, että ruotsalaiset on nyt opettanut sinulle tekniikan, sitä sinä varmasti osaat. Tulee nyt Suomeen, että opettamaan sinua elämän, että tulee taina. Ja se oli hyvä koulu. Markku oli tässä mun kuvaan jotain näitä elokuvasta. Ja varmasti ilman Markkua, se oli ilman muuta tärkeämpi koulu, se muodollinen koulu 2 vuotta Tukholmassa. Mutta tämä elokuva on kyllä historian alusta, että se on kuvattu Karjasuonon kylässä. Ensimmäinen työ, että se on filmillä kuvattu. Sitten voi sanoa tästä toisesta elokuvasta, tämä Koiranelämä. Se on niin kuin, kun tämä on museossa esitys, että se on hyvin niin semmoinen vakava elokuva. Elämä koirien näkökulmasta. Siinä on niin kuin kahden koiran tarina. Yksi on kilpisjärveläinen koira ja sitten toinen on semmoinen koira, joka asuu 14 arvotissementissä Pariisin kaupungissa. Ja on tosi tämmöinen hieno yliluokan koira, jolla on oma lääkäri ja oma psykologi. Ja elää tämmöistä sivistyttä elämää. Mä en itse ollut sitä nähnyt, mutta kun kuvailitte sitä elokuvaa, mulle tuli mieleen. Ja Sako, joka ministerikin, mutta pikkasen, että onko siinä luokkataistelun näkökulma? No ei ne koskaan tavannut nämä koirat toisiaan, mutta varmasti olisi voinut tulla, jos olisi ollut semmoisia kohtauksia, mutta ei. Mutta Pariisissa kuvasimme, se oli kiva, että siinä oli jotakin Aki Kaurismäen kuvausryhmän ihmiset opetti meitä, tai oli niin tutustumassa meitä siellä Pariisissa, että ilman heitä me emme olisi koskaan saanut valmista elokuvaa. Se oli niin iso kaupunki, että emme olisi edes löytänyt sen koiran, mitä kuvasin, jos ne ei olisi ollut siellä paikalla. Mutta joo, no viikon me vietimme siellä, se oli niin kuin kyllä kokemus kuvata siellä Pariisissa. Ja kaksi oli se Kaurismäen kuvauskunnan kokeessa. Siellä oli joku ne oli juuri valmis kuvannut joku elokuva. Ja se järjestäjä oli auttoi meitäkin. Siellä oli niin vaikea kuvaa, että siellä oli niin liikennesotku, että jos väärä aika lähti autolla ajamaan. Silloin sitten oli jäänyt kiinni koko ajan sinne tai johonkin jonoon. Että se oli kyllä niin sotkunen paikka se Pariisi. Mutta se minä muistan, että se kun olin kuvannut valmissa elokuvaa, siellä oli semmoinen vanha nainen, joka asui keskellä Pariisia. Sillä oli tosi hieno asunto ja seinässä sillä oli tosi hienoja maalauksia. Ja me olimme siellä viikon kuvana, me olimme siellä niin kuin siirtellyt niitä tauluja. Ja sitten lopuksi minä kysyin häneltä, että paljonko tuommoinen taulu maksaa, joka on seinässä. Sanoi, että 5 miljoonaa. Jos se olisi sanonut sen ensimmäisenä päivänä, minä en olisi mennyt sisälläkään sen asuun. Minä olin kyllä tosi iloinen, että joku ryhmän henkilöstä näistä miehistä ei laskenut niitä lahtia tai jotain semmoista, mutta se oli kyllä kokemus. Oli hyvä, että selvisi. Täällä on hienoa valita näitä elokuvia tänne esitykseen, kun tässä on hirveän erilaisia elokuvia. Pitäisikö sitä itse luonteenpiirteinä ne ohjeina, että ei tehdä samaa kattelijaa? No kyllä se niin on tietenkin, että elokuvaa tekijänä pitäisi kyllä erillä tavalla niin kertoa sama tarina koko ajan, mutta ne pitäisi kuitenkin olla vähän eri tavalla. Mutta joo, kyllä se niin on tietenkin. Itse on aika vaikea saada näistä elokuvista. Pitäisikö ihan viimeisenä kysymyksenä heittää jotain kulttuuripoliittista virheitä ilmoille? Kun aikaisemmin puhuttiin puhelimessa
se on sillä vaikea sanoa, mutta no, se tietenkin täytyy sanoa, että Norjassa on enin saamen, että siellä on niin kuin aika elävä se saamen kieli. Ja saamen kieli on myös virallinen kieli koko maassa. Esimerkiksi jos hakee Norjassa elokuvaa tukea, että voi saamenkielisiä käsikirjoituksia hakea tai lähettää sinne Norjan elokuvasäätiölle, että niillä on tulkit tai sitten siellä on ihmiset, jotka puhuu saamen. Sillä lailla siellä on, niin kuin, heillä on helpompi, mutta se syy on tietenkin se, että siellä on enempi saamelaisia ja että kielen asema on vähän parempi kuin Suomessa. Mutta toisaalta suomen ja saamen kieli on paljon läheisempi kieli. Että minä olen kyllä niin varma, että tai vaikea sanoa. Elokuva tekeminen on aina niin semmoinen niin kauhean helppo, että parempi ja ammatin löydetään. Oh!
Délicieux. Ah, c'est bon. Encore un petit morceau de pomme. Voilà.
ça, c'est facile à manger. Ça coule tout seul. C'est bon. Allez, écoute.